Niin mitä piti? No jalka vittu. Niin, pitää me pelataan jotain paskaa. Aika hyvä. Ei siinä ole. Missä tappileipää? Tappileipää! Voi vittu. Missä? Tappileipää. Mä tajan mennä vähän kauemmaksi. No. Keitä ne? Elä jää siihen. Hei siellä syö. Hei, tappileipää! Yeah! Ainakin mä olen tullut. Oi vittu, miten tuossa on otettu? No mä päätän sitä. Eikö se sillä... Me siellä lähelle, kato. Tällä. Nyt, kato. Nyt ota. Me siellä lähelle, kato. Ja mistä pitää painaa? Nyt pan. Oh fuck! Vielä. Eikö niin, sun pitää mennä läpi? Ja. Multissa, niin se niinku juoksee se vihollinen. No ei. Ja se on Ei tää on multi, ei tää on multi. multi. Välillä säikäyttää, se on se ei sitten tapaa sua säihää. Tappileipää! Eppo sä sitten pelaa mun jälkeen. Niin, kato yhdistetään ne vielä. Tajuta? Varove. Oho! Oho. Teille tappi. Hei, tiedätkö miksi mun äiti sanoo mua? Telee. Tiittaaviksi. Oikeesti? Mä kävelen silleen ennen vielä. Ei, mä tiitaan. Hipsu, la la, bye. Moi vittu. Vitsi on sellaista. Missä sanot aina nyt? Häh? Mitä? Tää? Toistat ne keskustelut. Se on kivaa. Mä sanon sillä, että se juoksuu ohi se tyyppi. Mä luulin, että sä sanoit, tuolla on tappileipää. Ei, mä sanon, että se juoksuu. Sä sanoit, että se juoksuu sua. No en minä kuullut. Varmaankaan. So chat. Ei. Kuuluispa tässä silleen hiljaiselle. Oletko aika peloa? No, mitä se nyt ottaa? Teletapit hyökkää kimppuun. On se aika. Ei tänne oo mitään. Teletapit hyökkää kimppuun. Äkki on vittu paikkaa. Tuuppa tänne. On kylmä tässä. Vittu mä oikeesti, miettikää, jos mä näin sammutaan sitä. Vittu tota just tarkoit, juoksen lasti. That's what I'm talking. Huutaako joku akka, niin se on. Mä rupesin just selittämään teille, että mitä tapahtuu. Ei nyt selitä. Pello peliä saataan. Tappileet. Ei mä editoin sun naamaista. Kato nyt onkin. Maha. Se on joka jaksossa Aina. Mun maa kuuluu joka videossa. Pati yhdessä kanssa kuulee sitä murinaa. Niin, mä en sitten kerron kaikille. Niin, mun maa tässä murisee. Ne on oppu hyvä hetki. Ei oo pelottava peli. Sä sitten leittää tästä kaikkia paskaa pois. Ei sitä kattonut, jos sä sitä luulit. Vittu mä oikeesti paska, jos mä häviän heti, kun mä löytän yhden tappileen. Minkä älä koske. Älä koske hapsuun. Niin. Älä koske. Voisi hieroa sitä. Ei. Tulee pahempi, jos se on pahalla päällä. Mä en tiistä reetymään. Häh? Mistä aika loppeen? Häh? Älä puhu, kato taakse. No mä menen. Juokse vittu laski. Tappileipat! Lopeet tappeet, mä kestän lailla. Yes! Nyt se on. Oho. Nyt loppu. Mä en enää kato. Miten pelottava peli. Mä oon aika hyvä vaikutelma itsestäni. Hei, oliko siinä tappileipää? Hei. Tää on paska. Niin kun kokeilin mun takkia. Miksi? Mä en tykkää siitä, että sä voit... Hei, oliks tossa tappileipä? Sulla ääntä. Mäkin tykkään susta. Mä Mä säikähän aina mä sen tsyn sapsahan. Juokse läski. Mä menen niskat silleen Mä oon sen sitten Sä olit ihan pitkä tässä videossa, mulla kestää aikaa. Eihän tää on. Sitä nopeammin. Kun nyt videolla on niin äkkiä mä saan nää udattua. Eli vaikka huomenna, kun sitä nyt rupeaa.
Okei, niin, ton Miika ei nyt uskalla enää katsoa, kun mä pelaan niin mun pitää nyt lopettaa tää, joten Ellu pelaa seuraavaksi. Ai pelaanko? Niin, joo. En mä tiedä. F8.